päivä. Kahtokkeepa kuinka tyylikkäitä putkenpätkiä minä sain omaan uuteen mehtämönkiin ja rakenteluhommeliin. Minä olin tuossa sahailemassa semmoisena apumiehenä tässä kylän pajauko aatotalli verstaassa vähän putkeen ja sitten siitä jäi omani takakonttiin pikkusen noita jämäpätkiä. Täällä pajassa tehdään puunkuorimiskoneita. Ja nyt oli tullut vaihossa tuommoisen RMP-10-koneessa, niin tämmönen vanha kuorijuhon uustuotantomalli. Ja mullehan tarjoutui semmonen tilaisuus lähteä kokeilemaan sitä. Ja on tuommoinen perinen vuorti siinä voimakonneena, että melkein olisi tänne pussihousut laittaa. Niin tämähän on ihan niin kuin 60-luvun kalusteesta semmonen aika tarkka kopio, että siinä on materiaalit samanlaisia niin kuin on ennen vanhaa ollut ja tekniikkakin on aika tarkkaan samannäköistä. No eipä siinä muuta kuin hassotetta aiot tuonne metäreunaan ja otetaan pari puupölökkyä metästä ja ruvetaan kuorimaan pölökkyjä. Tässä oli pikkusia alkuvaikeuksia, kun ei lähtenyt nuo puut pyörimään oikein tuossa syöttöhommassa. Ja se välillä aina tarttui tuolla kiinni, että se ei pyöri, niin se silloin tuo laikka syöpi tuohon puunkylykkeen ison tasaisen laikun. Ja sitten se pyörii sen jälkeen entistä huonommin. Thank you.
No eihän se pelannut ollenkaan tuo kone. Siinä piti tehdä vaikka minkälaisia säätöjä. Piti terälappuja laskea alemmas ja sitten tuota syöttöä jarruttavaa laitetta piti kanssa säädellä ja haarukoita piti käännellä monne eri asentoon. Sittenhän se loppujen lopuksi rupesi siihen niitä säätöjä on tarpeeksi kauan kokeiltu, niin jotakuin niin vetämään aika hyvästi siitä. Siitähän se lähti imeemään. Tässä vanhan mallin koneessa on paljon noita paikkoja, mitä voi säädellä tuossa syöttöä säätävässä laitteessa ja terissä ja noita haarukoita voi käännellä eri asentoon. Ja ne kun löytyy ne oikeat asetukset, niin sitten se pelittää.